Oot siellä siirtymässä. Just sanoin edelliselle kuskelle, että ottakaa nyt kun pääset sille pohjimmalle. Täällä on märkää ja kauhean kiviä. Oli siinä siirtymäkerroksia jo. Mitä huolta? Mikä joo, kevyt, kevyt sellainen. Hyvä, niin kuin akulämmittely. Sehän pitää ollakin aina, kun taavalla joku ennurilenkki, ettei ole mitään akulämmittely, sehän kartilla. Joo, hyvä, että olet ottanut. Ei tässä näkyä. Mitä? Kännykkä oli tässä, mutta ei ole enää. Kännykkä? Niin. Sano tuolle huolta porukalle, nolla perä voi katsella sitten. Joo, sitä enää löytyy, sitä viisajan yli, josta ei ole surasta, niin harmi. Kannattaa sanoa sen oikeasti, kun katsella vähän. Se on kunnia.